pitää olla semmoinen sitkeä luonto. Joo. Pitkäjänteinen. Just. Meinaatko, että alueet on sen verran isot, että... Joo. Oulussa minä asun. Joo. Eli missä niinku juuri eroja tuossa. Tuolla on sitten yksi, no ei kuurostu joka vinkkuun läiskä, mutta se on niinku varattu. Se on varaserkkiä saanut jo, mutta se on sallitussa mitossa. Ja sehän on niin sekkiä koira, kun tuossa